Joo, täällä taas Derity 2 ja nyt olisi tarkoitus olla semmonen fite, missä mä oon SPR:llä ja Jorma 219 on rangella. Täällä Clan Warsissa, punaisessa teleportissa, sieltä tosiaan menettääkin ihan kaiken kamaan, tosta hörppöstää tommosta juomaa ja lähdetään sitten taistoon. No niin, tuolta noin vaan attakia, mennään. Heti hittas muuhun. No on tosi reilu. No niin, mä hittasin 104, vitsi mä oon pro. Niin saatana. Juu. Juman kauli, tästä pitäis varmaan syödä koko aikaa, ei tästä muuten tuu yhtään mitään. Mä kuolen tässä muuten. Jätkellä on 2 vaan. Ja tuli tämmönen pikkupaussi. Saatana. Musta tuntuu, että mä häviäisin tätä tappelun. Tunne on automaattinen. Tästä ei tule yhtään mitään. Kokeilla. Mikä toi oli? Joo, oi jumalauta. Saatana, mitä? Tämmönen käytös on perseestä. No se on kyllä totta, että rehtipeli on perseestä. Mulla on ofiili. Tää on tämmönen pikku fite vasta. Ei tässä vedetä täysillä edes. En lopeta nyt. Tästä näin pelataan pieni peli ja katsotaan nyt kumpi tässä sitten voittaa, että... Mä oon tästä kyllä aika lähellä tällä kertaa voittaa, mutta en mä usko, että mä tässä voitan nyt kuitenkaan, mutta ihan sama. Sitten se vetää tuolta jonkun yllätyshitin, tulee nopeaa. Oho, mä hittasin Longswordilla 170 päälle. Jorma meinaa kuolla, saatana. Mäkin voisin syödä tosta vähän nopeasti. Jaha, Jorma käyttää 2 huolta koko aika. Ei kyllä range tommoista ei. Saatana, range käyttää kerran 2 huolta, jos satut tietämään. Mutta joo, käytä koko ajan 2 huolta, niin siinä on vaan se, että sä hittaat enemmän, mutta sitten siinä on se, että sulla ei ole niin hyvä suojaus, niin se on sitten hyvä. Jumalauta, jätkä käyttää Swordia, mä kuolen sille. GF. Enpä usko. Oi, skills, GF. GF. Joo, 235 k. Ihan mukavaa löytää. No joo, tos Jorma pyytelee uutta fiteä. Ai että nyt kun tuli pojat, kamaa, jatketaan kohta uudestaan.